iltaa vaan munkin puolesta. Helkalan Teemu, täsmävelilyn tuoteryhmän päällikkönä täällä hankkialla. Aloittelin tuossa syyskuun alussa tätä täsmäviljelyhommaa sitten paneutumaan siihen enemmän, että toki niin kuin tuossa Juhokin esityksessä esille tuli, että jo kesän aikaan sitä on harjoiteltu ja lähty testailemaan, että mitenkä sitä täsmäviljelyä vie eteenpäin. Mutta aletaan paneutua vähän syvemminkin sitten tässä meidän firmassa siihen puoleen ja löytää sitten sellaisia ratkaisuja, mitkä hyödyttää teitä, että saataisiin sitä parempaa ja tasalaatuisempaa satoa sitten sieltä. Lähdetään nyt tässä ensimmäiseksi pellolle, koska siellä me kaikki tehdään töitä. Itsekin olen viljelijä, niin tulee tehtyä sitäkin kautta siellä töitä. Niin ei mennä nyt sellaisiin korkealentoisiin juttuihin alkuun tässä täsmäviljelyksessä. Että ei kannata sitä pelata. Vaan tämä on nyt vähän niin kuin, meillä on ollut hyvät puheenvuorot tähän alkuun, niin tämä on vähän sellainen kokoava puheenvuoro tähän loppuun. Koska ne on kaikki osa sitten täsmäviljelyä, mitä tässä ollaan aikaisemmissa esityksissä tänään käyty läpi. Kun mennään pellolle, niin tehän tunnette ne omat lohkonne. Siitähän tämä homma lähtee. Lohkojen sisällä siellä löytyy vaihtelua. Ne lohkot ei kovinkaan montaa kertaa ole tasalaatuisia. Kuinka monen oman kotitilan lohkoissa on vaihtelevia maaleja? Näin sanoisin. Eli kun tunnetaan ne lohkot, esimerkiksi tässä lohkossa on nyt sellainen, täällä on multamaata ja täällä on savimaata. Kun lähdetään miettimään, että miten tällaista lohkoa viljellään, niin ongelmahan tulee heti lannoituksessa. Jos vedetään tämän savimaan mukaan lannoitus tänne multamaallekin, niin vaikka sinne kuinka laitettaisiin jarru, niin se todennäköisesti on nurin. Eli miten tällaista lohkoa lähdetään viljelemään? Yksi vaihtoehto on, että viljellään sitä näinpäin, että annetaan erilainen lannoitus tuonne savimaalle kuin multamaalle siinä kylmän yhteydessä. Mutta sitten taas hitsi, kun se olisi mukavin ruiskuttaa näin. Eli siellä tulee niinku nämä työtekniset mukavuudet ja ongelmat, että miten tällainen lohko hoidetaan. Niin onneksi meillä on erilaisia ratkaisuja. Annetaan sitten muutaman mukaan se lannoitus koko lohkolle, sitten täydennetään sitä kasvukauden lisälannoituksille, jolloin annetaan sitten eri määrää sitten tuonne savimaalle. Se on yksi keino. Mutta vaihtoehtoja meillä on, niitä voidaan tehdä ihan manuaalisesti. Tai sitten meillä on teknologiaa siellä. Mutta vaihtoehtoja löytyy. Ja jos aletaan katsoa sitä, mistä sitten täsmäviljelyä periaatetta voitaisiin lähteä viemään eteenpäin, eli mistä lähdetään liikenteeseen. Nämä on aika tällaisia perusjuttuja, mitä joudutaan tekemään joka tapauksessa. Eli katsotaan lohkon maanäytteet läpi. Ja katsotaan sitä lohkon sisäisiä vaihteluita tässä täsmäviljelyssä, koska niitä maanäyttöjä otetaan kuitenkin eri kohtiin lohkolta. Niin sitten katsotaan, että no tuolla on mangaanit on korkea, tuolla on taas matalalla, mistä se johtuu, pH on korkea, tuo kohtaa lohkos ja tuolla on taas matala. Eli kun vaikka on sellainen tilanne, että lohko on yhdistetty, tullut naapureille, niin sitä kautta siellä voi se pH-vaihtelu tulla aika hyvinkin esille. Ja sitten kun niitä maanäytteitä otetaan, niin voisi ottaa sen lapionkin mukaan ja tehdä niitä kuoppatestejä, mistä Juho tuossa mainitsi, että mitä kesän aikaan tehtiin siellä demolohkoilla. Katsoo vähän sitä maarakennetta silleenkin, että miltä se näyttää, kun kaivetaan kuoppaa. No tehdään pellolle lannoituksen nollaruudut ja maksimiruudut. Ja tässäkin on sellainen, mikä kannattaa miettiä, että kun jokaisen lohkolla on hyvin kasvavia kohtia ja huonosti kasvavia kohtia, niin tehdään sinne se lannoituksen nollaruutu. Nähdään, mitä se sieltä hyvästä kohdasta puskee ilman lannoitetta sitä kasvustoa. Eli nähdään se vaihtelu siellä lohkon sisällä, koska varmasti on teilläkin sellaisia lohkoja, mitkä tuntuu, että toi kohta kasvaa aina. Ja se menee yleensä latoonkin sitten se kohta helpommin. No sitten kun aletaan miettiä sitä kylvömäärää, kylvötiheyttä, kun vaihdetaan sitten lajiketta, tulee uusia lajikkeita, isojyväisempiä lajikkeita, niin miten niitä sitten kylvetään, onko meillä kylvökoneessa tarpeeksi kapasiteettia, että päästään ajamaan se laskennallinen määrä sinne. Ei välttämättä. Mutta sitten, milloin siellä pellollakin ollaan? Mitkä on kosteusolosuhteet, kun lähdetään pellolle? Silloin vereitä ehkä pienemmälläkin siemenmäärällä, luotetaan siihen, että se kasvi pensoo siellä.
Ja sitten jos taas mennään vähän kylvät venähtää pitemmälle ja maassa on kuivempaa, niin pitääkö meidän silloin lisätä siemenmäärää? Eli pitää olla hereisiin koko ajan, kun työtä tehdään. Paperille tehdään suunnitelmat totta kai aina, mutta sitten se hieno säätö siellä kasvukauden mukaan. Ja siellä samalla, kun sitten työtä tehdään pellolla. No sit lannoitus. Annetaanko kaikki kerralla? Tehdäänkö jaettu lannoitus? Vai tehdäänkö jaettu lannoitus jopa useammassa osassa? Se on niin kuin jokaisen tilan mietittävä ja pähkältävä, että mikä se on se mun juttu. Ja minkälaiset työvälineet on käytössä. Sekin vaikuttaa paljon. Jos ei ole pintalevitintä eikä naapurillakaan pintalevitintä tai ei halua sille soittaa, niin sitten se pitää miettiä se lannoitus esimerkiksi sen mukaan, että vedetään kaikki kerran. Mitenkä hivenet sinne peltoon laitetaan ja mikä se hiventilanne siellä lohkoilla on? Annetaanko ne sitten siinä kylvön yhteydessä vai annetaanko ne sitten ruiskutuksen yhteydessä? Ja mitä sinne annetaan? Se on yksi osa näistä täsmäviljelyä, että ollaan hereä, mitä se kasvi tarvitsee siellä. No kasvinsuojelu, viljelykierto on yksi olennainen osa. Mitä kasvivalikoimaa meillä on käytös? Tuleeko sieltä tautipainetta sitä kautta, että on esimerkiksi suora kylvö ja vehnä vehnän perää? Silloin pitää olla sen tautiaineen kanssa heti hereen siellä, kun lähdetään rikkatorjuntaa tekemään, niin tautiaine siellä mukana. Millainen laike meillä on? Mikä on laon kesto, taudin kesto? Kaikki nämä vaikuttaa tällaiset asiat. No sää on sitten yksi tietysti, mihinkä ei voida vaikuttaa. Näihin kaikkiin muihin oikeastaan voi vaikuttaa, mutta sää on sellainen, että siihen ei pystytä vaikuttaa. Mutta sitä pystytään seuraamaan. Palataan siihen sitten tuossa kohta vähän myöhemmin lisää. Ja sitten meillä on kynnysarvoja annettu, tautitorjuntaa, tuholaistorjuntaa, mitä kannattaa sitten tuolta googletella ja katsella, mitä ne on, että päästään tekemään torjuntaa oikeaan aikaan, ettei sieltä pääse vahinkoon sattumaan ja menetty niitä sadon menetyksiä sitä kautta. Ja yksi, millä sit voi lähteä sitten kylvöjen jälkeen liikenteeseen, kun menee sinne pellolle katsoa, miten lohkot orastuu, niin laskee sitten siellä vähän oraslaskentaa. Otetaan mittanauha mukaan ja mennään sitten siellä ja katellaan sitten, että jos on toi kylvöantaiden väli 12,5 senttiä, mikä on se normaali väli, niin 80 sentin matkaut, lasketaan oraat ja kerrotaan 10, niin siinä on meille 4 oraat sitten. Sitten voidaan miettiä, että mitä sitten kylvötiheyttä tavoiteltiin siellä, kun mentiin pellolle, että onko se onnistunut vai ollaanko siitä jääty sitten siitä kylvömäärästä, mitä ollaan tavoiteltu. Vai onko jostain syystä jopa mennyt enemmänkin. Mutta se on niinku se lähtökohta. Ja meillä löytyy joka lohkolta niitä hyviä ja huonoja kohtia, niin kuin sanoin, niin kävellään ja lasketaan muutamasta kohdasta ne. Ja sitten mietitään niitä, että mikä tässä olisi voinut mennä vikaan. Tai mikä tässä on onnistunut. No sit voi laskea versot, mutta oikeastaan sit kannattaa se verson laskentakin niin siihen, että mennään sit laskemaan niitä tähkiä sieltä. Koska silloin ne versotkin näkyy siinä. Tehdään tähkälaskenta, taas siitä 4 samalla kaavalla. Ja sit kun lähdetään laskemaan satopotentiaalia, niin sitten katsotaan se jyvien lukumäärä tähkässä. Ja tässä menee yleensä pieleen. Koska me otetaan sieltä, leikataan ne näytteet ja aletaan katsoa sitten, että kun pitäisi valita se keskimääräinen tähkä, niin miten se onkaan, kun se silmään sattuu, että se kaikista pisin on se keskimääräisin tähkä ja siitä sitten otetaan ja lasketaan ne jyvät, niin sitten meidän satopotentiaali pomppaa taivaisiin. Mutta muistakaa ottaa niitä pienempiäkin sitten, kun tehdään sitten laskentaa, että ei ihan niin kuin lähdetä uutta traktoria tilaamaan sen satopotentiaalin laskennan takia. On tulos 12 tonnin sato tänä vuonna. Ja 1000 jyvän paino sitten tietysti vaikuttaa siihen laskennan määrään, siihen määrään, että mikä on sitten se laskennallinen sato. Tuossa löytyy nuo satokomponentit. Mutta voitte nämä sitten katsoa, kun nämä tulee sinne nettiin näkyville nämä kalvot. Tässä on meillä yksi esimerkki. Laskettiin monitahoisen ohralla. Oli huono kohta ja hyvä kohta. Ja siellä on tehty tämä laskenta. Ja nähdään, että huonossa kohdassa laskennallinen sato oli 5200 ja hyvässä kohdassa melkein 8 tonnia. Eli meidän lohkojen sisällä on vaihtelu. Ja se on niin kuin se, mitä meidän pitäisi pystyä jollain keinoin tasaamaan ja miettiä, että miten sitä tasataan. Ja niitä keinoja, että miten tunnistetaan ne hyvät ja huonot kohdat sieltä lohkolta. Palataan pellolle taas.
karttojen muodossa. Tässä on meille vuosien välisiä vaihteluita nyt. Eli nämä kaikki kartat on eri vuosiin, mutta siitä kesä-heinäkuun taitteesta otettu. On se sama pelto 2015, näyttää sitten on vahvat kasvustot, 16, se savipuoli erottuu siellä. Sinä vuonna 17, ihan ok kasvusto, no sitten tietää tämä 18 ja 19, oli kuivat vuodet. Näyttää aika vaaleat nuo kartat. Mutta niin kuin Juhokin tuossa sanoi, että ei niin selvästi tämä savipuoli tuossakaan tule esille, koska sinne on varmaan jäänyt typpeen varastoon, niin se on vähän tasaisempi sitten koko pelto sitä kautta, että se luovuttaa vasta nämä 18 typet 19 käyttöön. Mutta tämä on vähän tällainen rampankka tämä kalvo. Tajusin sen, kun tätä tein tässä näin, että tästä puuttuu aika paljon tietoa, mitkä meitä auttaa sitten miettimään näitä meidän toimenpiteitä. Tästä puuttuu säätiedot. Eli kun nähdään, meillä on erilaisia työkaluja, esimerkiksi nämä satelliittikartat, mitä pystytään katsomaan. Nähdään niitä vuosien välisiä vaihteluita sitä kautta ja sitä kasvukauden etenemistä näiden karttojen avulla. Mutta sitten meidän pitäisi olla ne säätiedotkin tuossa vieressä. Että nähdään, että mitä siellä on vettä tullut, mitkä on ollut lämpötilat. Ja sitä kautta päästään kiinni, että mitenkä tämä ollaan päädytty tähän pisteeseen. Ja totta kai ne viljelymuistiinpanot. Eli kun meillä on paljon tietoa, niin meidän pitää pystyä osata hyödyntää sitä. Ja meidän pitää saadakin sitten tietoa, että me pystytään kehittymään taas ja tekemään niitä toimenpiteitä entistä tarkemmin. Ja laittaa ne panokset oikeaan paikkaan. Tämä vuosi on vielä kysymysmerkki. Voisi sanoa, että tällä kohtaa siellä on tuossa huippusato, kun sitä ei ole vielä kylmetty. Nyt on niin kuin mahdollisuudet kaikkeen, mutta tästä lähtee menee alaspäin, että älkää huolikaan. No, kun se sää tuli tuossa mainittuun, niin siihen ollaan lähdetty sitten miettimään, että pitää saada jonkunlainen ratkaisu, että miten sitten säätä seurataan. Kuinka monella on sääasema käytössä? Joo. No se on se yksi keino. Kuinka monella on se muovinen sademittari? No, tämä on aika yleinen prosentti. Kuinka monen se on jäänyt talveksi ulos? Joo, just näin. Ja sitten kun tulee sen kevään ensimmäinen sade, niin ai perhana. Ja sitäkin ostamaan. Mutta koska se sade on se yksi, totta kai, mitä sieltä tulee, se nähdään siitä muovisesta mittarista, se nähdään siitä, onko lätäköit pihalla. Ja sitten lämpötilat nähdään kuitenkin sitten lämpömittarissa, mutta se olisi sitten ehkä silleen kuitenkin, että jäisi ne myös talteen ne tiedot siitä kasvukaudesta. Että pystyttäisiin sitä dataa tutkimaan sitten myös jälkikäteen ja miettiä, että miksi tämä kasvukausi meni näin. Niin tämä meidän sääasema on nyt tällainen, että se mittaa sademäärää, ilman lämpötilaa, maan lämpötilaa, ilman kosteutta, ilman painetta ja valon määrää. Ja se mikä tässä on hyvä, että kun tämä ei tarvitse mitään wifi-yhteyttä eikä verkkovirtaa toimijakseen, niin tämä voi viedä mittaamaan sinne pellolle niitä kasvuolosuhteita. Ostin sellaisen edullisen, mutta sellaisen perussääaseman tuohon viime kesän kotiin, kun en vielä tiennyt, että tällaisia on tulossa, kun en ollut silloin hankkijalla hommissa. Niin se on siellä meidän terassilla, oli kaunistukseen koko kesän. Niin kysyttiin, että joko se lähtee, että kun se siinä oli vähän tiellä, niin nyt tämä on siitä hyvä puoli, että tämä voi vie sinne pellolle ja tosiaan mitataan niitä kasvuolosuhteet sieltä pellolta, eikä siinä puutarhasta. Mistä ne tiedot sitten saadaan näkyville? Tiedot menee pilvipalveluun, se on helppokäyttöinen sovellus, meidän jokaisella on kännykkätaskus, voidaan katsoa ne tiedot kännykästä tai sitten tietokoneen ruudut. Löytyy kaksi paikkaa, mistä ne tiedot katsotaan. Ja kun ne siirtyy sieltä asemalta sinne pilvipalveluun, voitte olla sitten mökillä vaikka onkimassa ja katsomassa, että kotoon tuli 20 milliä vettä, että lähempä tästä saunan lämmityksestä. Ei ole kiire lähteä ruiskuttaa. Tai sitten on kello herättää saamu 3 aikaa, niin ennen kuin menee laittaa sen kahvin kiehumaan sinne, tai kahvin tippumaan, niin katsoo kännykkäruudulta, että
No siellä on 8 metriä sekunnissa tuulta ja 2 astetta lämmintä, että tässä voi vielä pari tuntia ehkä jopa nukkua. Katsotaan sit uudestaan. Eli taas koitetaan vähän helpottaa sitä elämää, ettei tarvi sit olla vahtimassa sit siellä ikkunaruudun takaa, että mitä tapahtuu. Voi katsoa kännykkäruudulta, missä mennään siellä pellolla, mikä se tilanne siellä on. No tässä otin sitten vähän tällaista vertailua, koska kun tiedetään, että ne sademäärät voi vaihdella aika paljon pienenkin alueen sisällä. Että tuolla, itse kun tulen tuolta Kouvolan kulmalta Elimäeltä, niin tämä Anjalan havaintoasema on se meidän lähin virallinen havaintoasema. Mutta meiltä on siihen 20 kilometriä matkaa. Että jos minä katson niitä sademääriä esimerkiksi, mitä se on antanut, niin ei ne pidä paikkansa siinä meidän. Tässä on nyt 3 asemaa 20 kilometrin sisällä. Jos katsotaan tuolta huhtikuun lopusta elokuun loppuun näitä sademääriä, niin siellä on 40 millin heitto. 175, 215. Eli pienellä alueella tosi isot heitot. Se on yksi kunnon ukkoskuuro, ja siitä se jo melkein tulee. Tai pari kunnon sadekuuroa. Isot on vaihtunut. Ja sama sitten, jos katsotaan ihan tuonne marraskuun loppuun, niin siellä on suurimman sade ja pienemmän sademäärän ero melkein 50 milliä. Se tekee jo kuivaan kasvukauteen jonkun verran. Se vaikuttaa meidän satoon silloin. No tuossa käytiinkin jo, että 2018 oli kuiva vuosi. Eikö ollut? Eikö ollut täälläkin kuiva vuosi? Niin. Ihan peruuttani niin sitten katoin, että mikä oli 2018 sademäärä tuolta toukokuun alusta elokuun loppuun, niin se on silloin vertailukelpoinen tänne. Niin, itse asiassa silloin tuli enemmän vettä kasvukaudella kuin viime vuonna. Ja tänä vuonna kuitenkin sadut oli paremmat. Se kokonaissademäärä ei ole se ratkaiseva, vaan milloin se vesi tulee. Ja tästä taas päästään siihen, että kun seurataan sitä dataa ja se jää meille sinne muistiin, mistä päästään sitä katsomaan. 2018 toukokuussa sato 11 milliä. Nyt siellä on tullut selvästi enemmän. Siellä on tullut jo yhdessä sateessa 11 milliä. Ja sitten siellä on kuitenkin muitakin kuuroja tullut. Eli kun kylvöt tehtiin, niin silloin saatiin sitä vettä päälle ja oli ne hyvät itämisolosuhteet, koska sitten vettä oli käytettävissä kasvua. Sitten silloin 18 kesäkuussa näyttää 32 milliä, mutta se meni sinne kesäkuun loppuun ne kaikki sateet. Eli kun se sadonmuodostus tapahtuu siinä kesäkuun aikaan, niin jos ei siinä kasvilla ole vettä käytettävissä, niin ei silloin sitä satoa tule. Eli tässäkin on se yksi, että kun meillä on sellainen väline, millä me päästään dataa keräämään ja päästään seuraamaan, niin se auttaa taas meitä miettimään siinä, että minkälaisia toimenpiteitä tehdään. Annetaanko lisälannoitusta, kannattaako sitä antaa, missä vaiheessa annetaan, onko tautipainetta. Kaikki tällaiset helpottuu sitä kautta, kun tehdään sitten seurantaa. Ei se, että nyt ensi kesä mitataan, niin se on niin kuin, siitä se alkaa. Tämä täsmäviljelykin, tämä on sellainen pitkä matkan juoksu, että tämä on mikään pikamatka, vaan opitaan koko ajan. Työ opitte, me opitaan. Siis tämä on tällainen yhteinen matka sitten tässä, mitä tehdään. No mennään sitten kasvinsuojeluun katsomaan. Eli jos halutaan onnistunut kasvinsuojelu, niin siinä vaikuttaa tuote totta kai. Että jos meillä on resistenssiä vesiheinää, niin silloin meidän pitää valita sellainen tuote, mikä siihen tehoaa. Tai jos mennään hukkakauraa torjumaan, niin ei silloin kannata tautiaineeseen. Vaan eli se tuote valitaan sen torjuntakohteen mukaan ja mahdollisimman tehokas tuote siihen ongelmaan, mikä siellä pellolla on. Ajoitus ja sää luonnollisesti vaikuttaa. Niin kuin sanoin, säähän ei voi vaikuttaa. Ajoituskin on, että miten sinne pellolle päästään. Joskus on, voi olla, että koko kesän on huonot olosuhteet, silloin joutaa tekemään kompromisseja, missä että ei aina ole se optimiolosuhde, kun siellä työtä ollaan tekemässä. Työvälineet kunnossa. Ja sitten on se hieno säätö, suuttimet ja tämä täsmäviljelyn hifistely sanotusti.
niin kuin jo tuossa mainitsin, että vaaditaan kompromisseja, koska optimiaikaa ei voi olla kahdessa paikkaa eikä kolmessa paikkaa, vaikka se niin kiva olisikin. Eli joskus meidän pitää vähän miettiä, että mistä joustetaan, että saadaan se työ tehdä. Joustaako tehosta, mennäänkö vähän tuulisemmalla kelillä tekemään sitä työtä, joudutaan ajaa ehkä hiljempaa vähän sellaisia suhtimia, mitä ei olisi, kannattaisi ehkä käyttää, mutta että saataisiin se työ kuitenkin tehtyä. Ja sitten se työmäärä, mikä meillä on käytössä ja se ajoitus, se on haastava aina. No, sitten mennään sinne hienosäädepuolelle. Eli viime kesänäkin tuo demolokkoilla kokeiltiin korrensääderuiskutus täsmästi. Siellä annettiin sitten eri määrää eri kohtiin kasvin korrensäädettä. Kuinka monella on lohkoilla sellaiset kohdat, minkä tietää melkein, että se menee aina lakoon. Mutta siellä on niin kuin, kun se vaihtelu on, niin hyväksi kasvukohdaksi helposti käy, että se lähtee menee lakoon. No me voidaan tehdä se korrensääderuiskutus sille, että ajetaan hiljempaa, ajetaan kovempaa. Se on täsmäviljelytoimenpide, se voidaan tehdä vaikka vanha leho. Mutta se vaatii taas niin kuin sitä omaa tietämystä enemmän. Tai sitten voi laittaa ruiskut plussaa ja miinusta, lisätä ainemäärää tai vähentää sitä kautta sitä. Mutta sitten kun se naapuri soittaa, että mitä sä oot siellä ruiskuttamassa, niin sitten unohtuu ne väärät säädöt silloin sinne ruiskuun. Et sitten taas jos siihen pystytään saamaan jotain automaattista, että ei tarvi kun ajaa, niin se helpottaa meitä. Jos on Amatron 3 ja GPS-vitsi käytös, niin silloin pystytään tekemään kartat, ruiskutuskartat. Ja sitä voi miettiä, että onko se korrensääde ainut, vai sitä voidaan hyödyntää silloin myös näissä hiven ruiskutuksissa ja tautiruiskutuksissa. Katsotaan yksi pikku video tähän väliin. Eli kun meille tulee elektroniikkaa lisää, niin mitenkä silloin nämä suuttimien hallinnatkin toimii etänä, ettei tarvitse käydä sitten niitä suuttimia vaihtamassa käsineen siellä. Niin. Tulee tämä tekniikka taas helpottaa sitäkin kautta. Eli siellä voidaan määritellä barometrit, että mikä on ruiskutuspaine, niin silloin ja ajon nopeus ja mitä ainemäärää halutaan, niin silloin se kone ohjaa sen suutinvalinnan, että olisi ne optimiolosuhteet sen työntekoa. Sitten on tullut, että kun on se 50 sentin jako niin suuttimissa, ja sitten jos vähän laitetaan, että se on kapeampi 25 senttiä, niin silloin se taas tuo meille uusia tehostusmahdollisuuksia. Voi laskea puomistua alemmas ja ajaa ehkä himppu verran kovempaa siellä lohkolla. Ja sitten suutinkohtainen lohkoautomatiikka, taas tarkempaa käsittelyä. Lähtää täältä ruiskuttamaan pienet paineet, hiljainen ajonopeus, ettei me tuulikulkeman mukaan aineet tuonne vesistöön. Silloin ruisku hoitaa meille suuttimen, oikein suuttimen. Sitten vältetään tuolta, että ei ruiskuteta naapurin öljykasvipeltoa tummaksi, niin pidetään vielä eri suutin ja vähän pienempi ajonopeus. Sitten mennään keskelle peltoa, ajetaan kovempaa, että saadaan homma hoidettua nopeasti. Sitten kun meillä on GPS:ssä käytös, niin kiilakulmi, jos on, niin se hoituu tarkasti. Ei tarvi vaahtopalloa silmällä, että missä kohta ollaan menossa. No sitten laitetaan vähän tihemmin noita suuttimia, lasketaan puomia alaspäin, niin silloin meillä vaihtuu se suutinmalli, mitä käytetään. No jos tehdään sitä vaihtelevaa ainemäärän ruiskutusta, esimerkiksi korrensäädekäsittelyyn, tautiainekäsittelyyn, niin silloin sinne määritellään se kartta ja ne ainemäärät etukäteen ja sen jälkeen se ruisku tietää, mitä suutin se käyttää, että saadaan se optimitulos tehtyä siellä pellolla sitten. Koska ongelmaa siinä tulee muuten, jos meillä on se yksi suutin käytös ja siellä tehdään iso ainemäärän vaihtelu, niin silloin se suutin ei toimi, on liian kovat paineet tai liian matalat paineet, että se aine toimisi silleen niin kuin on tarkoitettu. No, katsotaan muutamat ruiskutusohjelmat, koska
Tämäkin on sitä täsmäviljelyä. Mennään sillä oikealla aineella pellolle, eli se alkaa sen peittauksesta. Meillä oli Vibrance-staario tässä näin. Toinen vaihtoehto, siellä on Celestrio meillä. Sitten mennään ajamaan Modus Evo pensottamaan. Siihen voidaan yhdistää kauralla esimerkiksi Starfos MNP, mangaani, lannos, jossa on fosfori. Ja jos on kylmä kevät, niin se fosfori piristää sitä kasvia, koska se ei saa sitä fosforia sieltä maasta. Pixaro Premium-pakkaus on sitten laajatehoinen rikkatorjuntaratkaisu. Toimii viileimmässäkin olosuhteessa, eli siinä on nyt sitten Kuortevan Arolex-tuotetta, mikä tehoaa resistenssiä vesiheinääkin. Ja se on nyt saanut hyväksynnän kauralle. Pistäkää se korvan taakse. Siihen voi sitten yhdistää Modus tarvittaessa tai sitten meidän hiveravinteet. Jos on kauralla sellaisen lohkolla, missä on pH korkealla, niin silloin sinne kannattaa laittaa vielä Starfossia tai Mantrakkiin toiseen tankilliseen. Ja tässä on niin kuin sit se täsmätorjunta, että jos torjutaan kauran punahomeita, niin se on täällä kukinnan aikaa. Ruiskutus Proline Expert. Että jos se tehdään täällä aikaisemmassa vaiheessa, silloin se on laikkutaudin torjuntaa. Silloin siihen ei ole punahomeeseen mitään vaikutusta. Eli se punahomeen torjunta on tuolla loppuvaiheessa, kukinnan aikaa. Se on yksi täsmätoimenpide. Mallasohralla sitten peittaukset, Modus Evo, nämä samat kuin kauralla. Rikkatorjunta voidaan tehdä Premium-paketilla, Pixaro Premium-paketilla sitten yhdistää siihen hivenet. Tarvittaisi tautitorjunta sinne, Folicure Expert esimerkiksi Amistaari. Jos tehdään pelkkä Amistaari, niin silloin siellä on ajettava ohjelmassa sitten toinen tautiaine väkisinkin silloin, ettei tule sitä resistenssiä. Jos on odaketta valvattiin, Minnin video nähty tuossa aiemmin, niin silloin se Checker Plussa sinne. Saadaan tehot hyvin ohdakkeeseen ja valvattiin ja pois sieltä pellot silloin. Tautitorjunta, elatuserra tai Propulse FX. Jos on pohjavesialuetta, niin silloin se on tuo Propulse ykkösvaihtoehto sinne. Tautitorjuntaa myllyvehnällä sitten edelleen peittaus kuntoon, jos se josta meiltä valmiiksi peitattuu siementä. Sitten Modus Evo yhdistää Starfossi, Pixaro Premium pakkaus siellä ja sitten hivenet kuntoon tautitorjunta tarvittaessa. Ja sitten jos on ohdaketta valvattiin, juolavehnää, kuinka moni on käyttänyt Attribute Superin? No tiedätte, että Attribute Superis, jos on haluttu ohdaken valvattiteho, on pitänyt laittaa MCPA-joukkoon. Nyt sitä on päivitetty, sitä pakettia. Nyt meillä on tällainen Attribute C, niin se ei tarvi MCPAta enää siihen joukkoon, vaan se tehoaa nyt sitten myös ohdakkeisia valvattiin. Ja aina mennään eteenpäin, kun Attribute Super oli 10 hehtaarin pakkaus, niin täällä päästään 11. Pikkasen parempaa taas. Ja sitten syysviljan ohjelma keväällä. Biathlon 4D-rikkatorjuntaa, hyvä vaihtoehto. Jos on perustatte nurmea, missä ei ole apilaa, niin Biathlonilla on myös sit suojaviljan hyväksyntä, eli se kannattaa sit pitää mielessä sitten, kun nurmea perustaa, että saa rikat tehokkaasti pois sitten Biathlonin avulla. Ja attribuut. Se vehnälle, jos siellä on juolavehnää ja Tombo on sitten rukiille hyvä valmiste, ottaa ohdakkeet, valvatit pois, saunakukat, tehoaa myös siihen juolavehnään, samalla tavalla kuin Atrebuutti. Ja tautitorjunta, elatuserä, Propulse FX, jompikumpi, tilanteen mukaan. No sitten mennään katsoa lannoitusta. Eli kun näette sen ruiskun kiilakulman siellä, niin myös lannoitteen levittimessäkin pystytään nykyään kiilakulmissa säätää sitä levitystä, ettei levitetä turhanpäiten tuplalevityksiä kulmissa. Mutta mennään taas sinne pellolle. Nähdään taas, että pelto näyttää vihreältä. Jos olette satelliittikuvia katsonut, niin näkyy, että no siellä jotain vähän värieroa on. Sitten kun laitetaan vähän räikeämpi kuva sinne taululle, niin nähdään täällä, että tämä on sitä hyvää aluetta, tämä on keskimääräistä aluetta ja tuolla on vähän huonompaa aluetta.
ja sitten meidän pitäisi saada sieltä kuitenkin hyvin otettuun satoon. Niin sitten voidaan tässä lannoitusta kun lähtee tekemään, niin miettiä, että annetaanko se kaikki kerralla. Niin kuin siinä alussa puhuin. Tehdäänkö määränsäätöä kylvön yhteydessä? Tehdäänkö jaettu lannoitus? Ja miten se tehdään? Jos tehdään tasalevitys, niin silloin tämä lohko on samanlainen koko kasvukauden. Mutta jos meillä on taas hyvät kasvuolosuhteet silloin alkukasvukaudella, niin tämä voi ehkä lannoituksen avulla tehdä jotain sellaista, että saataisiin tätäkin kohtaa parannettua lähemmäs tuota. Ja sitä kautta sitten satotasoa nostettua tasaisemmaksi. Eli meillä on apuvälineet on käytös. Tulkaa myymälässä käymään Samsaa ja Matti ja Iiroa moikkaamassa, niin ne kertoo siellä lisää sitten, että mitä kaikkea me voidaan keksiä sitten tässä, että saataisiin tätä hommaa korjattua ja saataisiin sitä tasaisempaa satoa sitten. No, aletaan lähestyä puintiin. Niin sitten kun meillä on nämä satokartat ollut käytössä, kuinka monella on satokartoituslaitteisto puimurissa? Muutamalta löytyy. Hyvä. Eli tarkastellaan vähän satokarttoja tässä kohtaa. Tämähän olisi ihan unelma satokartta. Tasaisen vihreästi. Tässä kohtaa se tarkoittaa, että silloin on tasalaatuinen lohko. Tasaisesti tulee tavaraa. Mitenkä tässä ollaan onnistuttu tällä lohkolla? Kun tyydytään 4 000 satoa. Juho näytti tuossa hyvin, että meillä on tosi satopotentiaalisia lajikkeet nykypäivän, niin tyydytäänkö me siihen 4 000 sataan? On sitten se seuraava kysymys. Jos me skaalataan sitä vähän eri tavalla tätä lohkoa tässä, niin siellä päästään korkeampiinkin satotasoihin. Mutta myös tulee ne vaihtelut esille silloin tänä vuonna. Eli jos vaikka tavoiteltaisiin, että toi 6 000 olisi se meidän keskisato, mitä halutaan, niin se on tullut yli 6 000 56% täältä lohkoa. Sitten jos toi 5 500, mikä on tossa, että himpun verran saataisiin sitten paremmaksi, että saataisiin nostettua sinne 6 000 sekin, niin silloin meillä olisi jo päälle 70% tuottanut sen 6 000 sadon. Ja siitä kun lähtee miettimään, että miten se onnistuu, mitenkä lannotan, niin yleensä siinä käy sitten silleen, että myös nämä hyvätkin kohdat parantuu siitä entistä enemmän. Ja saadaan sitä satotasoa nostettua sitä kautta. Mutta se merkille pantava on tässä, että siellä lohkon sisällä on vaihto. Ja se on niinku se, mitä meidän pitää lähteä miettimään, että mistä se johtuu. Sitten tämä on niinku hyvä, kun niitä satokarttoja on pitkältä ajalta. Katsotaan tässä nyt vain 2 vuotta. Eli 2018, kun oli se kuivuus. Nähdään, siellä on tullut jostain kohtaa hyvin ja sitten on tullut vähän huonommin jostain kohtaa. 2019 oli taas ihan erilainen kasvukausi, niin silloin siellä on saatu myös toikin kohta kasvumaan. Mutta se mikä tässä niinku pitää pistää merkille, että silloin kuivanakin kasvukauteen tämä samat kohdat toistuu, mistä ollaan saatu tuo 7 500. Eli silloin pitää lähteä miettimään, eli mikä tuossa kohdassa on hyvä, että se tuottaa erilaisiin kasvukausiin hyvän sadon. Ja sitä lähdetään tutkimaan ja miettimään. Sitten aletaan selvittää, että miksi tuossa on taas vähän huonommin kasvua. Ja sitten tekee sitten vertailu, että miksi näin siellä lohkon sisällä on tämä vaihtelu tällaista. Tällä lohkolla on sellainen historia, tämä on yksi meidän demolohkoista viime kesältä. Tämä on tilan alkuperäinen lohko, mitä on lisäojitettu, kalkittu, eli tehty sitten perusparannustoimenpidettä. Eli ne perusteet pitää olla kunnossa. Ja sitten siitä pystytään lähteä tekemään sitten sitä hienosäätöä sen jälkeen. Tämä on tullut sitten jälkikäteen nämä lohkot täältä ja yhdistetty 1 isoksi lohkoksi. Eli sielläkin tarvitaan sitten perusparannustoimenpidettä, että saadaan se viljely taas parempaa kuntoa. Että tämä on monen tekijän summa tämä tässä. No, täällä oli aika monta kättä, että kenelle ei ole vielä satokartoituslaitteistoa. Me ollaan täällä hankkia sellainen ratkaisukeskeinen yritys, niin ensi syksyksi tulee valikoimiin jälkiasenteinen satokartoituslaitteisto. Eli sellaisen sitten pystyy hommaamaan, jos alkaa kiinnostaa nämä satokartat ja omat lohkon vaihtelut siellä. Ja se on hyvä tässä näin, että
sekä jopa tällaiseen vanhempaankin sotaratsuun, ettei tarvi olla ihan niinku uusinta uutta puimuria vielä, että käy oikeastaan mitkä puimuriin vaan. No se tiedon keruu on tärkeä osa täsmäviljelyä. Ja sitähän me joudutaan tekemään joka tapauksessa, kun meillä on pykälät, mitkä niin vaatii. Pitää olla viljelymuistiinpanot, pitää tehdä viljelysuunnitelma. Mutta että pidetään ne muistiinpanot ajan tasalle ja laitetaan sinne ylös, mitä ollaan tehty. Missä ollaan tehty ja milloin. Ja sitten tehdään sitten seurantaa, että mitenkä ne toimenpiteet on onnistunut ja toiminut. Ja sitten sitä havainnointia pitkin kasvukautta. Eli tietoa kerätään monesta eri purosta ja lähteestä ja sieltä alkaa se kokonaisuus muodostua. Nämä täsmäviljelyn pääkohdat tälleen tiivistettynä, eli työtunnette omat peltonne, siitä se lähtee, mutta tarvitaanko väliin ulkopuolisia silmiä tuomaan pikku ravistelu, että mitenkä se homma voitaisiin lähteä viemään eteenpäin. Jos sitä yhtä kiveä siitä on kierretty jo 3 sukupolvea, niin lähtisiköhän se nykyisille kaivureille jo siitä pois, tai saisiko se räjähdetty, ettei sitä aina tarvitsisi kiertää. Karkea esimerkki tällä. Se tiedonkeruu, sitä haluan korostaa, että on ne viljelytiedot. Sitten meillä on erilaisia karttoja, satokarttoja, satelliittikarttoja, sensorikarttoja, mitä kaikki vaan on käytettävissä. Hyödynnetään niitä. Yhdistetään siihen ne säätiedot. Ja sitten kun meillä on tätä dataa kerätty jokunen vuosi jo, niin sitten pystytään pikkuhiljaa tekemään ennustemallia. Silloin 3 vuotta sitten oli ihan suurin piirtein samanlaiset kasvuolosuhteet. Ja silloin tein nämä toimenpiteet oikein, ja silloin nämä tein väärin, että jätänkö ne väärin tehdyt toimenpiteet tänä vuonna tekemättä. Ja keskitytään niihin oikeisiin toimenpiteisiin. Eli sitä oppimista samalla tapahtuu. Jätetään ne lannoituksen nollaruudut niihin hyvin kasvaviin kohtiin ja huonosti kasvaviin kohtiin, niin nähdään vähän, että miten se maa käyttäytyy siellä. No koneteknologian tuomat mahdollisuudet. Automaattiohjaukset, satokartat, GPS-ohjaukset tuohon ruiskuun, että lohka-automatiikat toimii. Eli tekniikkaa meille tulee avuksi kanssa ja sitä kun hyödynnetään. Esimerkiksi automaattiohjaus on sellainen, että se tuo työtehoa lisää, tuo työmukavuutta lisää, jaksaa vähän pitempään päivää taas tehdä ja tarkemmin. Ja pystyy keskittyä silloin katselemaan, että mitä siinä ympärillä tapahtuu ja tekee taas niitä muistiinpanoja. Mistä voi olla sitten hyötyä tulevaisuudessa. Mutta pääsääntöön on se, että pistetään ne panokset oikeaan paikkaan, oikean määrällä ja oikealla ajatuksella. Ei tuhlata niitä, vaan käytetään ne hyödyksi. Koska ne on kuitenkin rahanarvoista tavaraa, niin mitä enemmän ne antaa meille takaisin, niin aina parempi. Ja sitten jos tämä täsmäviljely niin mietityttää, niin ottakaa rohkeasti sitten yhteyttä meihin, niin sitten katsotaan, mitä pystytään kehittämään. Että täällä ollaan teitä varten. Ja se on niin kuin meidän talossa on se hyvä homma, että täällä yhden kyltin alla meillä on tuotantopanokset, meillä on huonekauppa, meillä on viljakauppa, me pystytään tarjoamaan kaikki palvelut teille saman katon alta. Ja sitä tässä kehitetään sisäisestikin koko ajan enemmän jäi. Mutta teitä varten täällä ollaan. Olisiko kysymyksiä tässä? Jos ei ole, niin sitten tämä loppuu vielä, että 5.3. tulkaa tänne uudestaan, silloin on täsmäviljelyfoorumi. Meilläkin on osasto siellä, niin sitten voidaan jutella lisää näistä täsmäviljelyasioista muun muassa sitten siellä. Nähdään toivon mukaan sitten siellä iso porukka. Ja nyt taitaa sitten olla se päivän paras osuus, jos päästä Samsa juontamaan. Kiitos mun puolesta. Niin. Totta jää, ne on sitten hainulta mukaan. Hainulta ei ole mukaan. Pystyy sen laskemaan? Sen pystyy laskemaan todennäköisesti. Ja se Wildsen siis on se miten se on lähtenyt liikenteeseen, eli siellä oli, se tulee Tanskasta meille ja siellä oli yliopisto-opiskelijat kävi miettimään, että toi sään mittaaminen olisi kivaa. Mutta sitten miettii, että miksi säätä pitäisi mitata. Sitten yksi näistä, niillä oli kotoa maatila ja se kysyi sitten isältä, että voisiko tästä olla hyötyä maatilan mittakaavassa.
ja siitä se lähti liikkeelle. Eli se on kehitetty sitä varten, että olisi sellainen helppo ja toimiva sääasema maatiloille, minkä kautta kerätä sitten dataa ja hyödyntää sitä sitten viljelyn apua. Ja sitten ne vaan sanoivat, että kaikkea tällaista pystytään kehittämään, että sinne tulee koko ajan uusia ominaisuuksia tuonne pilvipalveluille. Jos kiinnostaa, niin olkaa yhteydessä. Kiitos. Joo, kiitos Teemu. Sen verran vielä, että varmaan huomasit tullessanne, että tuohon ulko-oven pieleen oli ilmestynyt ne Klaas-merkkinen traktori ja tuota, niin meidän konemyyjä Aleksi Takku on myös paikalla, että tuota, siellähän Aleksi onkin ja varmaan kiinnostaa, niin ottakaa Aleksi ikästä kihasta kiinni. Ja nyt tuota, niin pitemmittä puhetta, niin Ilo emäntä Sala kertoo meille sitten hiukan tuosta menusta, mikä on aika herkullinen, että voi hyvä Sala. Joo, hyvää iltaa vaan meidänkin puolesta. Eli päästään aloittamaan tuo ruokailu. Eli siellä on niin lohikeittoa tänään tehtynä. Ja keitto on laktoositonta ja gluteenitonta. Ja sitten jos on gluteenitonta,